Tänään painetaan hirvipaisti vasan ulkofileestä. Tähän siihen pikkasen kylkeen savustettuja jurksia. Meillä on patattia, lanttua, purkkanaa, sellaista. Vähän savustellaan juureksi siihen kylkeen ja sitten on sellainen streitti hirvipaisti. Tähän voisi tehdä keitettyjä perunoita ja vaikka mitä. Me ei nyt tänään jakseta tehdä sellaisia. Tehdään pelkkä toi hirvipaisti. Oikein sanoa kunnon paisti. Tehdään se savustuspöntössä, tehdään se silleen hitaasti. Nyt ei tehdä mitään nopeata kikkailua. Tänään ryypätään ihan rauhassa ja tehdään silleen, sanotaanko näin, että painetaan sen 3-4 tuntia nyt menee ainakin tässä, että se kypsyy. Koitetaan pitää tuossa savustuspöntössä sellainen kohtalaisen matala lämpötila, eli että se olisi jossain 100 asteen luokkaan. On aika vaikea tehdä pitää siinä 100 asteessa tuolla, kun kuitenkin nyt leikitään tulen kanssa. Tarkoittaa käytännössä pieniä kalikoita ja hyvin säännöstellysti. Että sinne ei niinku lapata sitä koko ajan sitä puuta alle. Mut lähdetään kokeilemaan. Vaihe 1. Liha lämpenemään. Eli liha pihalle. Ja sitten siitä sitten. Se on semmonen tunnin verran on liha lämpenemässä. Sitten vaihe 2. Sytytään nuotti. No katsotaan mitä se tekee. Sitten tosiaan niin käsitellään tästä näin. Meillä on tässä lanttua, sitten on bataattia, vähän sipulia, on lisää sipulia. Se on salottisipulia. Sitten laitetaan kevyt valkosipuli siihen. Joo. Tämä peruskuvio, nämä kasvikset tai juurekset, niin semmoisiksi sopivan kokoisiksi paloiksi. Tästä on niin kuin tämä leikkaaminen ihan yksinkertaisesti vaan tälle paloi pois. Ei ole sen ihmeellisempää. Ai, hyvin tirsää toi. Joo, toi savustuspönttö. Noin, saadaan täältä tällaisessa kauniin näköiseksi. Tää on vaikeampaa, tää kuoriminen. Jep. Vähän vielä hieno säätö. Tosta noin. No niin. Sit se on siinä. Why not? Sitten otetaan välillä vähän huikkaa, ettei suu kuivu. Sitten vaan siitä. Se on nyt sitten kun vähän makuasia, että minkä kokoisiksi se vetää. Mä oon itse sitä mieltä, että pitää olla sellaisia suupaloja. Suupaloja nämä kaikki, eli otetaan koko luokkaa toi. Tää voi vetää tosta niinku tolleen. Saa tällaisia kivan muotoja. Joo. Tosta voi saa ihan jees.
tulee sellaisia kivan näköisiä. Kato, nää on nää, tosiaan nää juurekset siellä on nää. Sitten kun ne savustellaan tossa noin, niin jos tulee sellainen hyviä, kivan kuuluisia suupaloja. Patattihan on kans kiva. Kiva tosiaan juuressa. Siitä saa paljon kaikkea hyvää aikaiseksi. Joo, tulee hukkapaloja. Meillä on vähän roiskin pitää meininki aina. Ei se ole niin tarkka aina. Mulla se ei ole koskaan ollut tarkka. Pikkasen kato, tehdään just silleen niinku... Siis safkastakin se, että se on niinku... Mulla se näyttää hyvältä ja maistuu hyvältä. Silloin aika jees. Tässäkään niin ei tarvi mitään älyttömän pieniä paloja. Tämmösiä reilun kokoisia paloja. Pääsee aika pitkälle. Mennäänkö me täällä? Mennään täällä. On vitu hyvä. Sipuli. Tosta puoliksi. No niin. Sitten viimeinen mitä me laitetaan tuohon savustettavaan kasviksiin. Porkkanat ja vedetään tälleen. Tätäkään ei ole pakko tehdä, koska ei se vittu, varsinkin jos puhutaan niin kuin, että meillä on kotimaisia juureksia, niin vittu, kunhan pesee ne hyvin, niin se riittää. Tarvii ruveta hifistelemään sillä, että ne olisi jotenkin niin kuin kuorittu sitten jotenkin liian hyvin tai muuta. Joo. Kotimaiset vihannekset ja juurekset, niin ihan hyvin voi käyttää niinku ihan pikkupesun kautta vaan. No niin. No mut nyt meillä on kuitenkin tässä. Ollaan vielä sitä aikaa vuodesta, kun ei ole kotimaisia saatavilla, joten joudutaan käyttää ulkomaisia. Vedän ne. Se voi tehdä miten nyt sitten haluaa, että onko nyt sitten minkä kokoisia paloja, tämmösiä suupaloja, nää on hyvin. Liian pieniä ei kannata tehdä, se on niinku se semmonen ihme virhe, mitä jengi tekee. Ja jotenkin sellainen käsitys, että kaiken pitää olla niin vitun pientä. Tää on hyvä. Tällaisia. Sitten tonne noin vaan. Nyt siellä on sipulit, siellä on lanttu, siellä on bataatti. Siellä on porkkanat. Tässä on niinku se perussetti. Voisi laittaa muutama valkosipuli sinne vielä. Ihan tolleen kuorinen vaan, vittu, se on hyvä. Ei mitään. Hifistely, että homma. Mieli tekis pikkasen heivaa sinne tätä leikattua konjakkia, mutta on sen verran loppasu, että mennään omiin suihin. Ei vaan mene. Siis meillä on salottisipulit. Tää menee sitten itse hirvipaisteen ja vedetään ne ihan sille kylmeltään sinne. Ei tarvitsisi tehdä sen kummemmin mitään.
vaan tän kokoiset palaa, nää on hyvin sättejä. Tommosta. No niin, sit meillä on itse hirvi paisti tässä näin. Ja katsotaan, että siitä on suurimmat kalvot otettu pois. Ei ole mitään tosiaan tällaisia kalvoja. Jos niitä on, niin ne otetaan pois. Sitten lihan syiden vastaisesti leikataan, ei leikata mitenkään. Että tässä nyt näkyy, niin kuin miten nämä lihan syyt menee, niin tätä ei lähdetä leikkaamaan näin, vaan just vastoin sitä. Mä haluan tehdä tästä sellaisia 5-6 senttiä kertaa 6 senttiä paloa, jotain sitä luokkaa. Jotain vastaavaa. Tää voi oikeastaan vetää siis niinku vaikka näin. Ja sit lähdetään siitä pienemmään. Mut ei liian pieneksi. Et me koitetaan pitää se sellaisessa niinku hyvässä koko luokassa suurin piirtein. Jotain tällaista. Tää on ihan fine. Voidaan tehdä pienempiä, miksei, mutta jos ei sillä ole niinku mitään erityistä tarvetta, niin ei kannata lähtee sen kummemmin kikkoilemaan. Tää on ihan fine. Tää riittää meille. Nyt meillä on tosiaan tässä näitä salottisipuleita. Heitetään noin ihan tonne noin. Mä oon pikkasen näitä kuoria pois näistä salottisipuleista. Kiva toimittaa ulkona, kun voi toimittaa tälleen ronskisti. Ei tarvii hirveesti välittää, jos menee joku sipulikuori lattialle, niin se on ihan fine. Näin se pitäisi toimiikin. Niin muutenkin. Sitten tosta on vaan. Ei nää kuoretkaan niinku haittaa, jos niitä jää tähän. Mutta aina se on mukavampi, kun ei tarvii niinku ruveta niitä ihmettelemään siellä ruuassa. Nyt toki pehmenee sinne ja niin poispäin. Tää ei niinku niin välttämätä juttu, että kuoriin nää kaikki. Vähän kun hifistellään, niin sittenhän näin. Toisaalta niinku kunnon hifistelijät. Eihän ne mitään vittu kuoressa saatana. Tostakin laukasipulit mä laitan kyllä aina ihan vaan tälleen näin sinne. Sittenhän meillä on tietysti timjamia, tuoretta timjamia. Lyödään sitä tonne. Sun näkee vielä yksi valkosipuli, vedetään se kans sinne. Noin. Vähän säästetään timjamia tuohon, kato paistamiseen. Sitten enää suola, mustapippuri. Niin kuin mä oon sanonut, hirvi ei tarvii mitään muuta kuin suola ja mustapippuri. Se on tosi fine sille. Sitten suola tässä oli ihan reilusti vaan. Ei tässä tarvii niinku ruveta mitään tissi poskeilemaan, sama mustapippurin kanssa. Sitten annetaan nyt tässä olla jonkun aikaa, vedetään kansi päälle. Oikeastaan tässä vaiheessa tänne voisi vetää vielä vähän pähkinäöljyä. Tekee hyvän vaikutuksen. Mulla on ihan jotain tällaista peruspähkinäöljyä. Ei oo mitään kurmea tasoa tällä kertaa. Sitten on aikaa siellä ja kohta pyöräytetään muuren pohjapainolla nuo lihat.
näytä sit mitä se tapahtuu. Sitten koska meillähän on hirvi paisti, niin laitetaan sinne katajaa pikkasen. Juu, tosta noin. Täällä on näitä katajoita, niin otetaan sitten pieniä tällaisia oksia ja hei, mutta tonne paistin sekaan. Tulee kiva maku. Kokeakaan ite. Onks kukaan ikinä miettinyt, että miksi mulla on aina Stetsoni päässä? No mä näytän. Stetsonilla saa aika hyvin niinku... Niinku huomaatte. Jos tuli meinaa hiipuu, niin... Tää on aika jees. Täällä saa aina vähän niinku lisää liekkiä tonne. Tää on niinku erämiehen hattu. Ja grillaajan hattu. Sitten mä oon lähes paistelee lihoja. Lihat on tosiaan tässä. Ja meidän pitäis samaan aikaan sitten saada sitten tota... Toi... saa tuona paistiliemi tehtyä. Nyt siellä on pikkasen tuota lihanestettä. Laitetaan sinne ihan kylmästi vaan vettä. Otetaan ton verran. Se on aika fine. Sitten laitetaan sinne erittäin reilu suola. Sitten mulla on tässä pari lihaliemikuutiota. Aina parempi, jos pystyt itse tekemään lihaliemen. Esimerkiksi silleen, että liotat sitä lihaa niinku tota, vaikka yön yli vedessä. Siitä tulee hyvä. Tuosta vähän musta pippuria. Laitetaan vielä vähän tuonne lihan sekaan. Sitten tota... pähkinäöljyä. Ja sitten... on tosta... Meillä on voita tässä näin. Laitetaan sitä vielä. Reilu kimpale tänne. Sitten muuta kuin kansi päälle. Ja sitten heivotaan toi sinne savustuspönttöön. Ja otetaan se pois tosiaan ennen kuin me ruvetaan noita lihoja. Tai sanotaan näin, että otetaan se pois ennen kuin ne lihat on niin sanotusti paistettu. Siis paistetaan ne pinnat kiinni ja niin pois päälle. Sellainen kevyt pyöräytys pannulla. Nyt sitten tosiaan täyshönkä päälle. Kun lihaleemme on tosiaan sisällä. Laitetaan ihan kevyt savu. Me halutaan sinne savua pikkasen niin valmiiksi. Ja niin paljon hönkää kuin vittu löytyy tosta grillistä pöntöstä. Saadaan lihaleemi valmiiksi. Sillä aikaa meillä on tietysti täällä... Meillä on täällä muurikka tulilla. Pyöräytetään muurikalla nopeasti tota, lihat. Sitten kun toi on niin sanotusti 30 minuuttia max. Eikä ala ole niinku liemet kondiksessa. Kande testaa se ensin, että se on niinku valmiin sitten. Ja sen jälkeen sitten, nyt kun sitten lihat menee tuohon liemeen, niin sitten se onkin se vasta hidasta kypsytystä. Eli sitten ei enää sitä hönkää tuohon pönttöön, vaan semmoista. Koitetaan pitää matalaa mietoa tulta. Mahdollisimman tarkasti. Siinä se onkin taitolaji sitten. Lähinnä siinä, että se saa pysymään 3-4 tuntia saman tasossa. Se ei ole mikään niinku... Se ei ole mikään semmonen helppo temppu. Kokeakaa. Noniin, liemi on valmis. Sitten ei muuta kuin... Sitä kannattaa aina tietysti maistaa.
ennen, mutta nyt ruvetaan paistetaan nopeasti lihat joukkoon ja sitten takaisin pönttöön. Pannu on kuuma, jes. Hyvä. Ääni hävii. Ei muuta kuin lihat sinne. Niin kun näette, sinne lähti katajan oksat. Sinne meni timiamit. Siellä on sipuleita seassa. Siellä on mitä vittu se nyt sitten onkaan. Sitten vaan huolehditaan, että siellä on voita tarpeeksi. Suolaa. Ja musta pippuria. Perkeleesti. Hyvä. Ihanat tuoksut tulee, voi vittu. Tuosta vähän käännetään. Kyllä, että ne on kauttaaltaan vähän ruskistuneita. Voin kyllä sanoa, että vittu on niin hyvä tuoksu, että ei mitään järkeä. Siis tuo kataja antaa kyllä niin ihana sellaisen tuoksun tähän. Oi vittu. Noin, eli tänne vaan lihat tosiaan. Mä haluun nää katajat messiin. Ja sitten on vielä tosi oleellista se, että kaataa itse paistiliemen joukkoon. Se on tosi tärkeä. Siinä on nimittäin niin perkeleesti makuja. Meillä on siellä vähän savui. Se on oikeastaan tosi hyvä. Paisti sinne. Ja siellä sitten on taisin ollut nyt semmonen niin kauan kuin tuossa on tota kovaa hönkää aluksi siinä ja sen jälkeen pidetään pientä tulta yllä 3-4 tuntia. Siinä mennään. Ryypätään ja rällätään ja ihmetellään. Ojo, otetaan aurinko. No tässähän tää menee kyllähän. Noin 3-4 tuntia se menee niin nopeasti. Kerkees tajut. Elote juoksu haudoissa on. Meille käskynä vain kohtalon.
Ja kenties matkamme määrä sodan melskeeseen kadota on. Ai joo, ei kärrykä. No, tulkaa tänne sitä katoilemaan. Joo joo. Hyvin kaikuu perke. Ei tullut kukaan. Rupeekö tulemaan siitä? No tulkaa itse sitten saadaan uutelemaan. No niin, sit ruvetaan tätä juureksia laittelemaan. Pyöräytetään nyt tuossa pannulla. Laitetaan ne sitten tuonne uuniin sitten sen jälkeen. Niinpä. No niin. Eka voi. Lähti tuonne suksi. Uitin vittuun saa. No niin, vittuun ruskuu saman tien. No ei se ole niin väliä. No joo. On todella kuumaa panna. Laitetaan pikkusen pähkinäöljyä. Nyt sitten pyöräytetään kasvit siinä. Tää on näin vitu juureksi. Nyt tulee hyvä tuoksu. Ai saatana. Lyödään suola. Reilu suola. Joo. Nää on musta pippuria. Ihan siis silleen snadisti, että nää pikkasen niinku pikkasen ottaa semmoista kivempaa muotoa. Mä pyöräyttä. Pikkasen pyöräyttä. Vähän lisää öljyä. Ja vähän lisää voita. Sitten vaan kasvataan tästä annos. Siinä tosiaan se on. Katsotaan vielä, miten leikkautuu. Oi vittu, tää on mure. Tsiika. Jumalauta. Wow. Aivan törkeen hyvä. Aivan törkeen hyvä. Vittu, tää on ihan saatanan hyvä. Juurekset on just al dente ja liha on ihan perkeleen mureeta. Maut kohillaan. Paha sanoa mitä tää. Tää on ehkä yksi paras hirvipaiste, mitä mä oon ikinä syönyt. Täällä mennään. Rockerolla.